Tervehdys ihmiset! Tällä videolla mä haluan kertoa teille lyhyesti, että mitä tarkoittaa genderideologia. Jos sä oot uusi tällä kanavalla, niin tervetuloa. Mun nimi on Sametti Mun tausta on se, että mä oon syntynyt naiseksi, mutta mä olin monta vuotta sitä mieltä, että mä oon transsukupuolinen mies, joten mä kävin läpi transhoidot naisesta mieheksi, mutta sitten mä tulin siihen lopputulokseen, että mun ei olisi pitänyt niitä hoitoja käydä, jotenka mä halusin sitten palata elämään naisena. Mutta koska transhoidot on peruuttamattomia, niin mulla on sitten sen takia nyt esimerkiksi tämmöinen ääni, jos olet viime vuosina seurannut sukupuoleen liittyvää keskustelua, niin olet varmastikin törmännyt sellaiseen termiin kuin genderideologia. Myös mä puhun täällä mun kanavalla ihan jatkuvasti esimerkiksi genderopeista tai genderteoriasta ja tämän tämmöisistä. Mutta sitten taas samaan aikaan on olemassa sellaisia ihmisiä ja sellaisia tahoja, jotka on sitä mieltä, että mitään genderideologiaa ei ole olemassakaan. Ja aika usein kuulee myös esimerkiksi sellaisen väittämän, että koko genderideologia on vain joku äärioikeiston keksimää juttu. Mutta genderideologia todellakin on olemassa. Ja jos mä selitän teille todella lyhyesti, että mitä se on, niin se on yksi selitteisesti ja yksinkertaisesti tietyn porukan tapa ajatella sukupuoleen ja seksuaalisuuteen liittyviä asioita. Mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Niin lähdetään tarkastelemaan tätä asiaa konkreettisten esimerkkien kautta. Aloitetaan tarkastelemaan tätä asiaa Setan sivuilta. Setan sivuilla on tämmöinen sateenkaarisanasto, joka on linkattuna tuossa description boxissa, jos haluat itse käydä katsomassa, että minkälaisia asioita siellä on. Sateenkaarisanastossa on tämmöinen kohta, jossa he selittää, että mitä tarkoittaa transsukupuolisuus. Ja Seta kirjoittaa, Transsukupuolisen ihmisen sukupuoli-identiteetti ei vastaa hänen syntymässä määriteltyä sukupuoltaan. Henkilö kokee sukupuoliristiriitaa syntymässä määriteltyä sukupuolta kohtaan. Eli tässä alkaa nyt heti näkyä semmoinen tietynlainen tapa hahmottaa asioita ja ilmiöitä. Et esitellään sellainen käsite kuin sukupuoli-identiteetti. Ja sen jälkeen todetaan, että syntymässä on määritelty sukupuoli. Ja tämä on nyt näiden tapa viitata siihen, että mihin sukupuoleen henkilö on syntynyt. Eli sen sijaan, että nämä sanoisivat, että henkilö on vaikka just syntynyt johonkin sukupuoleen, tai että henkilö on biologisesti suku, jotakin sukupuolta, niin näiden mielestä sukupuoli määritellään. Ja sitten jos enemmän seuraa tämän porukan juttuja, niin siellä tulee ilmi esimerkiksi sellainen ajatus, että se ihminen itse ei ole siinä tilanteessa itse määritellyt, että mikä hänen sukupuolensa on, vaan joku ulkopuolinen taho on hänen puolestaan päättänyt, että mikä hänen sukupuoli on. Ja tässä sitten usein vaikka syytetään lääkäreitä siitä, että he on niin virheellisesti määritelleet jonkun ihmisen sukupuolen. Eli sen sijaan, että sukupuoli vaan olisi joku ominaisuus, joka pystytään toteamaan ihmisestä, niin näiden mielestä sukupuoli määritellään ja se sukupuoli myös usein määritellään virheellisesti. Ja mä oon nähnyt sellaistakin materiaalia esimerkiksi somessa, missä ö, nämä ihan suoraan siis käyttää sellaisia termejä, että lääkäri arpoi ihmiselle sukupuolen. Seuraavaksi tässä todetaan, että transsukupuolisen henkilön sukupuoli-identiteetti on useimmiten mies tai nainen, mutta se voi olla myös esimerkiksi muun sukupuolinen. Eli tulee taas uusi käsite sellainen kuin muun sukupuolisuus. Ja hypätään sitten tässä samassa sanastossa sellaiseen kohtaan, missä määritellään, että mitä tarkoittaa mun sukupuolisuus. Mun sukupuolinen ihminen voi olla sekä mies että nainen, jotakin mieheyden ja naiseuden väliltä tai sitten tyystin tämän jaon ulkopuolelta. Eli nyt välittömästi hypätään tällaisten niin kutsuttujen genderteorioiden syvään päätyyn ja lähdetään teoretisoimaan sillä, että ihmisen sukupuoli voi olla jotakin miehen ja naisen väliltä tai jopa ulkopuolelta. Ja mä oon tällä kanavalla aikaisemmin käynyt läpi tällaisia ns muun sukupuolisia sukupuolia. Mä linkkaan tuohon description boxiin alle sellaisen striimin, jossa hypätään tällaisten muun teoretisointien oikein syvään päätyyn. Nimittäin tällaiset niin kutsutut muun sukupuoliset sukupuolet on jotakin aivan hulmatonta. Mutta mä en nyt tässä, tässä tota videossa mene siihen syvemmin. että tota, jos haluat hypätä muun sukupuolisuus kaninkoloon, niin katso mun <lipäätä> livestriimi, jossa näitä sukupuolia käydään läpi. Mutta sen lisäksi nämä ihmiset siis uskoo siihen, että ihmiset voi olla Mies ja nainen yhtä aikaa, tai sitten jotakin siitä väliltä. Ja tässä jatkuu. Muun sukupuolisuus voi toimia katto käsitteenä muillekin ei-binäärisille sukupuoli-identiteeteille. Esimerkiksi genderfluid, genderqueer ja sukupuoleton. Eli sitten lähdetään ö, esittelemään joitakin tämmöisiä niin kutsuttuja ei-binäärisiä sukupuolia. Ja tämä on nyt tota näiden teoriaan, että sukupuoli on semmoinen jatkumo. Eli tämä tämmöinen binäärinen sukupuolikäsitys on näiden ihmisten termi, joka tarkoittaa sellaista ö, ajattelutapaa, jonka mukaan sukupuolia olisi vain kaksi. Kun, ta, kun näiden ihmisten mielestä sukupuoli on jatkumo. Eli se voi olla, niinku, tai, tai siis tarkemmin sanottuna se on spektri. Ja ihminen voi sitten sinne spektrin eri kohtiin asettua mihin kohtaan tahansa tai sitten olla jopa sen spektrin jostakin ihan ulkopuolelta. Ja nämä näiden tällaiset gender-opit näkyy sitten hyvin mielenkiintoisella tavalla siinä, että miten he puhuu asioista. Et katsotaan seuraavaa kohtaa tässä sanastossa, eli kohtaa mies. Mies on toinen juridisista sukupuolista Suomessa ja yleinen sukupuoli-identiteetti. Eli tässä on näiden määritelmä sillä, että mikä on mies. Mikä tämä määritelmä siis heti välittömästi heijastelee tätä näiden jännää sukupuoliteoriaa. Ja genderideologiassa semmoinen käsite kuin sukupuoli on todella keskeinen. Ja näiden ajattelussa tulee esille esimerkiksi sellainen ajatus, että se henkilön sukupuoli on jotenkin todellisempi sukupuoli kuin sen henkilön keho. Ja se näkyy sitten hyvin konkreettisesti siinä, että miten nämä ihmiset puhuu. Vilkastaan seuraavaksi paria screenshottia, jotka mä oon pari vuotta sitten ottanut Nuorten väestöliiton Instagramista. Eli Nuorten väestöliitto on tämmöinen taho, joka jakaa siis, siis nuorille suunnattua materiaalia. Eli tarkoittaa siis teini-ikäisiä tai lapsia Ja he jakaa tällaisen postauksen, että Every man is a real man. Eli jokainen mies on oikea tai todellinen mies. Kuvassa näkyvät keltaiset korostukset on mun tekemiä tähän kuvaan. Mulla ei ole sitä alkuperäistä screenshottia enää jäljellä, vaan mulla on ainoastaan tällaiset, mihin mä olin tehnyt merkintöjä. Ja kun katsotte tuota kuvaa tarkemmin, niin siellä on seassa yksi nainen. Ja toi Teksti sanoo, että hyvää kansainvälistä poikien päivää, jota vietetään vuosittain toukokuun 16. päivä. Jokainen poika on hyvä sellaisenaan. Ole sinä. Hashtag pojat, hashtag poikien päivä. Katsotaan seuraavaa kuvaa, joka on myöskin Nuorten Väestöliiton sivuilta tuolta samalta vuodelta. Every woman is a real woman. Jokainen nainen on oikea nainen. Ja siellä on joukossa yksi mies. Ja teksti sanoo, hyvää naisten päivää kaikille tytöille, naisille, itsensä naiseksi tunteville ja henkilöille, jotka haluavat iloita feminiinisyydestään tänään tai muina aikoina. Olet oikeanlainen, tärkeä ja arvokas. Hashtag naistenpäivä. Eli tämä on tosiaan esimerkki siitä, että näiden ihmisten mielestä henkilön kokemus sukupuolestaan tai hänen niin kutsuttu sukupuoli-identiteetti on todellisempi sukupuoli kuin se henkilön biologia. Vilkastaan seuraavaksi erästä yläasteen elämänkatsomustiedon oppikirjaa. Tämä on sellainen kirja, josta nousi äm, muutama vuosi sitten aika iso kohu somessa. Ja ymmärrätte kohta, että miksi. Ja syy, että minkä takia mulla on nämä kuvat nyt käsissäni johtuu siitä, että mä sain nämä eräältä sellaiselta ihmiseltä, kenen omalla lapsella oli ollut koulussa ihan oikeasti käytössä tämä kirja. Tämä ihminen oli sitten sattumalta sattunut käymään läpi hänen lapsensa oppikirjaa ja hän sitten näki siellä nämä materiaalit ja laittoi nämä kuvat sitten eteenpäin. Eli kirjassa on kappale Sukupuoli ja sukupuolivähemmistöt. Otsikko Sukupuolen käsite murroksessa. Sukupuoli ja seksuaalisuus ovat olleet läpi ihmiskunnan historian yksi syistä, joiden vuoksi ihmisiä on kohdeltu eriarvoisesti. Vasta 1900-luvulla alettiin tieteellisesti tutkia, mistä sukupuolessa on oikeasti kysymys. Ja tämähän nyt sit pitää paikkaansa, mutta mitä todetaan seuraavaksi? Perinteisesti on ajateltu, että ihmiset ovat sukupuoleltaan joko tyttöjä tai poikia, naisia tai miehiä. Tähän näkemykseen liittyy vahvasti se, että yksilön sukupuoli määräytyy sen mukaan, minkälaiset sukupuolielimet hänellä on. Tästä käsityksestä on kuitenkin lähdetty irtautumaan. Nykyään tiedetään, ettei biologiselle sukupuolelle ole ainoastaan kahta vaihtoehtoa. Sitten otsikko Sukupuolen moninaisuus. Sukupuoli ei ole pelkästään biologinen ominaisuus. Se on myös jokaisen henkilön oma psyykkinen ominaisuus. Psyykkinen sukupuoli tarkoittaa sitä, miten henkilö kokee oman sukupuolensa. Myöskään psyykkiselle sukupuolelle ei ole ainoastaan kahta vaihtoehtoa. Yksilö voi sijoittua sukupuoli-identiteetiltään jonnekin mieheyden ja naiseuden väliin on myös mahdollista, että yksilö jää tällaisen jaottelun ulkopuolelle. Sitten tästä seuraavan sivun kuvasta nousi somessa aikamoinen kohu. Öö, tässä kuvassa on kuva tekstinä, että nykyään mieskin voi synnyttää. Ja no, tässä kuvassa on eräs henkilö, joka on biologisesti nainen. Ja hän on käynyt noita transhoitoja naisesta mieheksi. Eli kuvassa on biologinen nainen, joka on raskaana. Mutta tässä kirjassa se asia vaan ilmaistaan vähän erikoisella tavalla. Mutta jos me katsotaan vielä tuota tekstiä, joka on tuossa kuvan vieressä. Siinä sanotaan, että yhteiskunnan ja yhteisön määrittelemää sukupuolta kutsutaan sosiaaliseksi sukupuoleksi. Sosiaalinen sukupuoli voi olla eri kuin biologinen ja psyykkinen sukupuoli. Eli nyt lähtee aikamoiset tämmöiset sukupuoleen liittyvät teoretisoinnit käyntiin. Ja määritellään nyt, että ihmisellä on paitsi biologinen sukupuoli, niin myös psyykkinen sukupuoli ja sosiaalinen sukupuoli. Ja vaikka me nyt varmaan voidaan päästä hyvinkin helposti yhteisymmärrykseen siitä, että ihmisellä todellakin on jonkinlainen yksilöllinen tapa kokea hänen sukupuoli, jota ehkä voitaisiin kutsua jonkinlaiseksi sukupuoli-identiteetiksi, niin me ei kuitenkaan tarvita sen ihmisen sisäisen kokemuksen kuvaamiseen mun mielestä tällaisia erikoisia teorioita, mitä nämä esittelee, vaan mun mielestä esimerkiksi tämä, mitä nämä kutsuu psyykkiseksi sukupuoleksi, tai sukupuoli-identiteetiksi, niin mun mielestä se on ihmisen persoona. Eli tämmöinen näiden tapa teoretisoida tästä asiasta on vain yksi tapa ilmaista nämä asiat. Me voitaisiin ilmaista ö, ilmiöt myös jollakin ihan toisenlaisella tavalla. Mutta jatketaan. Tuolla tekstissä todetaan vielä lopussa, että ihmisten yhdenvertaiseen kohteluun liittyy olennaisesti se, että ketään ei saa syrjiä heidän sukupuolensa mukaan. Tämä ei kuitenkaan voi toteutua, jos ihmiset luokitellaan vain kahteen sukupuoleen. Katsotaan seuraavaksi, että miten nämä näiden tällaiset sukupuoliteoritisoinnit sitten näkyy käytännössä. Katsotaan seuraavaksi screenshotteja, jotka mä oon jälleen ottanut Nuorten väestöliiton Instagramista. Nämä on jo... Muutama vuoden vanhoja, mutta mun mielestä nämä ovat vaan niin hyviä, niin sen takia mä haluan näyttää ne teille, teille nyt tänään. Ja nämä on tosiaan Nuorten väestöliiton Instagram-storista. Ja storissa kysytään, kuka on panseksuaali? Mitä biseksuaalisuus tarkoittaa? Kiitos Sinuiksi-palvelun Outi, joka pyynnöstämme kokosi hienon tietopaketin bi- ja panseksuaalisuudesta. Ja toi Sinuiksi-palvelu on nykyään nimeltään Pirkanmaan seta. Ja tämä Outi on työntekijä siellä Pirkanmaan setassa, tai nykyisessä sinuiksi ryssä. Ja Outi sanoo, termi biseksuaalisuus on keksitty aikana, jolloin sukupuolia ajateltiin olevan kaksi. Eli etuliite b viittaa kahteen. Tähän rinnalle on tullut käsite panseksuaalisuus nyt kun ymmärretään, että sukupuolia on totta kai enemmän kuin vain mies ja nainen. Voiko muun sukupuolinen olla biseksuaali? Muun sukupuolinen on henkilö, jonka sukupuoli ei ole mies tai nainen, vaan on jotain tämän kahtia jaon eli binäärin välillä tai ulkopuolella. Muun sukupuolinen henkilö voikin olla androseksuaali, jos pitää miehistä, ja femiseksuaali, jos pitää naisista. Muunsukupuolinen voi olla biseksuaali eli viehättyä miehistä ja naisista tai olla panseksuaali ja olla kiinnostunut lisäksi muunsukupuolisista ja muista binäärin ulkopuolella olevista. Jos henkilö on kiinnostunut vain toisista muunsukupuolisista, hän voi kutsua itseään skolioseksuaaliksi. Eli huomaatteko nyt, että sitten kun tämä porukka lähtee? Määrittelemään sitä, että mitä seksuaalinen suuntautuminen tarkoittaa, niin siihen tulee mukaan se, että mikä sen ihmisen identiteetti on. Eli kuten totesin tuossa äsken, niin näiden mielestä ihmisen kokemus siitä sukupuolestaan tai ihmisen sukupuoliidentiteetti on jotenkin todellisempi sukupuoli kuin se ihmisen kehollisuus. Jotenka sen takia, sit kun nämä lähtee määrittelemään seksuaalista suuntautumista, niin se määritellään se, se, se seksuaalinen suuntautuminen ensisijaisesti sen ihmisen sukupuoliidentiteetin mukaan. Eli ei sen mukaan, että minkä kehoinen ihminen on kiinnostunut minkäkin kehoisista ihmisistä, vaan se, että miten identifioiva ihminen on kiinnostunut mitenkin identifioituvista ihmisistä. Ja tässä kohdassa sitten tästä tulee hyvinkin niin teoriaa. Ja nyt sitä tosi överiä genderteoretisointia, eli genderideologiaa, on tarkasteltu mun aikaisemmissa livestriimeissä aika syvällisesti. Mä linkkaan ne tonne description boxiin, että jos haluat sukeltaa genderideologia kaninkoloon. Vilkastaa lopuksi vielä yhtä erikoista tämän genderteorian osa-aluetta, nimittäin romanttinen suuntautuminen. Eli näiden ihmisten mielestä ihmisellä ei ole pelkästään seksuaalinen suuntautuminen, vaan hänellä on myös ns-romanttinen suuntautuminen. Ja se romanttinen suuntautuminen voi olla itse asiassa eri kuin sen ihmisen seksuaalinen suuntautuminen. Ja tämä on tota, alun perin liittynyt aseksuaalisuuteen, eli aseksuaalisuus tarkoittaa semmoisen perinteisen määritelmän mukaan sitä, että henkilö ei koe seksuaalista halua. Eli aseksuaali ei koe seksuaalista halua. Mutta kuitenkin aseksuaalit ö, saattaa haluta jonkinlaisen semmoisen intiimimmän suhteen jonkun ihmisen kanssa, Jotenka tästä syystä he on puhunut sitten romanttisesta suuntautumisesta. Mutta tässä nykyisessä genderskenessä, niin tämä romanttinen suuntautuminen on sit otettu vähän semmoiseksi laajemmaksi käsitteeksi kuin mitä se on aikaisemmin ollut. Ja täällä taas Nuorten väestöliitto levittelee öö, teini-ikäisille tietoa siitä, että minkälaisia juttuja sisältyy romanttiseen suuntautumiseen. Ja he listaa siellä, että A. Romanttisuus. Romanttista vetovoimaa muihin ihmisiin ei tunneta. Heteroromanttisuus. Romanttista vetovoimaa tunnetaan vastakkaista sukupuolta oleviin henkilöihin, Homoromanttisuus, romanttista vetovoimaa tunnetaan samaa sukupuolta oleviin henkilöihin ja niin edespäin. Mutta sitten esitellään kanssa panoromanttisuus, eli kaikkien sukupuolten yksilöihin, kun huomatkaa, että näiden mielestä tosiaan sukupuolia on olemassa aivan lukematon eri määrä. Mutta sitten sen lisäksi on polyromanttisuus, romanttista vetovoimaa tunnetaan usean, mutta ei kaikkien sukupuolten henkilöihin ja grey-romanttisuus. Romanttista vetovoimaa tunnetaan muihin ihmisiin, mutta ei siinä määrin, että tunnetaan tarvetta määrittää suuntautumista sen mukaan, keneen romanttinen vetovoima kohdistuu. Eli huomaatteko, mitä mä tarkoitan genderteorioilla ja genderopeilla? Sitten lopuksi he toteaa, että seksuaalinen ja romanttinen kiinnostus on eri asia ja niistä voi puhua. Ja sitten on hirveä ja erilaisia lippuja, kun tosiaan tähän skeneen kuuluu se, että kaikille näille kummallisille sukupuolille ja myöskin kummallisille seksuaalisille suuntautumisille on aina joku tämmöinen oma lippu. Ihan riippumatta siitä, että onko se kuin outo tai, tai suorastaan tyhmä se, se tota, suuntautuminen, niin sille on aina joku lippu. Ja nämä oikeasti käyttää näitä lippuja. Et, et, tota sen takia mä oon esimerkiksi mun aikaisemmissa striimeissä täällä kanavalla esitellyt näitä lippuja, koska nämä ihmiset ihan oikeasti käyttää näitä, ja nämä näkyy esimerkiksi Pride-kulkueissa. Eli mitä on genderideologia? Se on tietyn porukan tapa ajatella sukupuolisuuteen ja seksuaalisuuteen liittyvät asiat. Kaikki, mitä mä teille äsken näytin, oli esimerkkejä siitä, että miten genderideologia ilmenee. Eli genderideologia on todellakin olemassa ja se on levinnyt täällä meidän tämänhetkisessä länsimaisessa yhteiskunnassa todella laajalle. Se on joka paikassa. Se on jopa koulukirjoissa. Nykyään tähän genderideologiaan törmää myös sellaisissa paikoissa, missä sä et todellakaan odottanut törmääväsi siihen. Esimerkiksi mulla on tässä kädessä Finfami ryn opas, sateenkaari sateenkaarivähemmistöön kuuluvan mielenterveysomaisen kohtaaminen. Ja FinFami ry on tosiaan ö, mielenterveysomaisten yhdistys. Ja mä oon saanut tämän oppaan sellaiselta ihmiseltä, joka oli ollut tämän FinFamin järjestämässä koulutuksessa, joka liittyy hänen opiskeluihin. Ja hän otti tämän oppaan sieltä mukaan ja antoi mulle. Eli tässä oppassa tosiaan puhutaan siitä, että miten kannattaa suhtautua tai miten kannattaa käyttäytyä silloin, kun sä sun työssäsi kohtaat, siis tämmöisenä niin kuin jonkinlaisena ammattilaistyössä, niin kohtaat sellaisen omaisen, joka kuuluu niin kutsuttuun sateenkaarivähemmistöön. Mutta sitten kun me lähdetään katsomaan, että mitä täällä oppassa on oikeastaan sisältönä, niin mitäs täältä löytyykään? Tässä lukee, että tässä on eritelty muutamia sateenkaarivähemmistöihin liittyviä termejä ja käsitteitä. Ja sitten heti ekana on sukupuolen moninaisuus. Ja siellä on binäärisellä sukupuolikäsityksellä tarkoitetaan, että ajatellaan sukupuolia olevan vain kaksi, mies ja nainen. Henkilöt, joiden sukupuoli-identiteetti sijoittuu tämän binäärin ulkopuolelle, ovat ei-binäärisiä. Seuraavaksi lukee Sis-sukupuolinen on henkilö, joka kokee sukupuoli-identiteettinsä syntymässä määritetyn sukupuolen mukaiseksi. Huomatkaa termi syntymässä määritetty sukupuoli. Ja seuraavalla sivulla on Sukupuolin normatiivisuus on yhteiskunnallinen ajatusmalli, jonka mukaan kaikki ihmiset edustavat jompaa kumpaa binäärin sukupuolta, miestä tai naista, ja myös käyttäytyvät näille sukupuolille tyypillisten normien mukaisesti. Eli heti lähdetään tuputtamaan tätä genderideologian ajatustapaa ja tämmöistä yhteiskuntateoriaa. Seuraava käsite, muun sukupuolinen. On henkilö, joka voi olla täysin binääri jaon ulkopuolella, jaon eripäissä samanaikaisesti tai jotakin mies-naisjaottelun väliltä. Ja sitten tämä lähdetään konkreettisesti opastamaan esimerkkitilanteiden avulla, että miten pitäisi kohdata tämmöinen niin kutsuttu sateenkaari-ihminen. Sateenkaarivähemmistöjen kohtaamisessa keskeiseen rooliin nousevat kielelliset asiat, kuten sanamuodot ja kysymysten asettelu. Merkitsevää on myös olla sensitiivinen ja välttää olettamista. Ja sitten täällä on huomioi inklusiivinen kielenkäyttö. Ja sanotaan, että ei pitäisi sanoa, että hei kaikki naiset aloitetaan, vaan pitäisi sanoa esimerkiksi hei kaikki osallistujat aloitetaan. Älä oleta osallistujien sukupuolta ulkoisten tekijöiden perusteella. Eli lähdetään tällä yleisesti vaan tuputtamaan tätä tämmöistä sukupuolineutraaliutta. Ja henkilö, keneltä mä sain tämän oppaan, on itse Lesbo ja hän oli. Tästä koulutuksesta aivan raivoissaan. Hän oli raivoissaan siitä, että nyt niin kuin hänen puolestaan opetetaan tällaista täyttä skeidaa. Ja siis jos mä törmäisin tämän tyyppiseen materiaaliin jossakin niin työkontekstissa, niin myös mä olisin aivan raivoissani. Koska siis se mitä tässä opetetaan, niin tässä opetetaan nyt nimenomaan genderideologiaa, joka on tietyn porukan tapa ajatella sukupuoli- ja seksuaalisuusasiat tietyn porukan. Ja mä haluan täällä mun kanavalla ja tällä videolla alleviivata sitä, että tämän yhden porukan tapa ajatella ei ole ainoa tapa ajatella näistä asioista, vaan nämä asiat voitaisiin ajatella myös jollakin ihan täysin erilaisella tavalla. Syy, että minkä takia mä puhun tällaisista asioista täällä mun kanavalla ja näytän teille tällaisia esimerkkejä, on se, että mä haluan ohjata teitä tunnistamaan genderideologian silloin kun te sen näette. Tässä yhteiskunnassa on tosi paljon erilaisia tapoja ajatella asioita, Et ihmisillä voi olla hyvinkin toisistaan poikkeavia maailmankuvia ja näin päin pois, mutta mitä tulee äm, moniin maailmankuviin, niin ihmiset tunnistaa ne. Eli kun he näkee jotakin tiettyä teoretisointia tai tiettyä maailmankuvaa, niin he tunnistaa välittömästi, että tämä on nyt tätä ja sitten he osaa reagoida siihen. Esimerkiksi sanoa, että hei, mä en halua ajatella tuolla tavalla. Mutta tämä genderideologia on tällä hetkellä usein sellainen, että ihmiset ei oikein tunnista sitä ja ihmiset ei oikein osaa reagoida siihen. Jos mä heitän tällain lonkilta yhden esimerkin ö, tämmöisestä tietynlaisesta tavasta ajatella asiat, niin esimerkiksi sellainen ö, maailmankuva, jonka ihmiset tai melkein kaikki ihmiset tunnistaa sen näkiessään, on esimerkiksi kristillisyys. Kristillisessä ajattelutavassa on aika selkeästi semmoinen hyvin omin, omin, takeinen tapa ajatella, että miten esimerkiksi maailma on rakentunut tai miten ilmiöt on rakentunut ja miten ihmisen pitäisi toimia ja miten ihmisen ei pitäisi toimia. Ja valtaosa ihmisistä on sellaisia, että kun he näkee, että joku alkaa ö, katsomaan asioita tämän kristillisen maailmankuvan kautta, niin he tunnistaa välittömästi, että aha, se on nyt tota. Ja sitten he osaa reagoida siihen jollakin tavalla. Ja, mutta avainsana tässä on se, että he tunnistaa sen. Jotenka mun tarkoitus tässä hommassa on nyt auttaa teitä tunnistamaan genderideologia silloin, kun te sen näette. Ja toinen mun iso pointti on se, että tämä on tosiaan vain yksi tapa ajatella asioita. Nämä tyypit hirveästi tykkää alleviivata sitä, että nykyään tiedetään ja äh, nykyisen tieteellisen tiedon mukaan tiedetään, bla bla bla. Mutta todellisuudessa tässä on kysymys vaan heidän tietystä omasta ideologiasta. Tämä ei ole mitään yleisesti hyväksyttyä tiedettä todellakaan. Olen tällä videolla näyttänyt teille ainoastaan muutamia esimerkkejä siitä, että miten tämä genderideologia ilmenee. Et jos haluatte lisätietoa, niin mä linkkaan teille mun edellisiä livestriimejä, jotka on linkattuna tuolla description boxissa, niin voitte sieltä käydä ö, katsomassa paljon tarkemmin, että mitä tämä tämmöinen genderteoretisointi tai genderoppi oikeastaan on ja miten se ilmenee. Mulla ei tänään enää muuta. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa tilata kanava ja liittyä myös kanavan klubiin. Moi moi!